Ai että! Oi valata! Hei! Sinä! Sinä, joka olet rasisti. Sinä, joka olet rasisti ja sinä, joka olet vahva, kova rasistimies. Tai nainen. Kun te olette rasisteja, kun te ette tykkää maahanmuuttajista, mä kerron teille yhden just. Hammastahan on ulkomailta. Kahvi on Afrikasta. Suklaapaput on Afrikasta. Kevä ranskalaisia on Turkista, arabimaista, mistä lie. Jumalata! Perkele, minä vihan näitä ähälämätä. Jumalauta, kun on niin helvetin kusipätä. Mitä vittua? No miksi sinä menet vittu pizzeria syömään kevä ranskalaisilla? Ja sen jälkeen kuulet nuolet näppejä siellä. Onpa hyvä tämä kebab, jumalauta. Sitten kun sä katot sitä kassakaveria sille, perkele nämä negerit, jumalauta. Kuulkaas, jos oot rasisti, ole sitten kunnolla rasisti. Kunnolla rasisti. Kunnolla rasisti. Älä juo kahvia. Älä syö suklaata. Äläkä käytä mitään. Käytä pelkästään kotimaisia tuotteita. Muista kans. Suomalaisia perunoita, perunamuusia ja kalapulta. Ja lihapullia. Minun emäntä on tehnyt nämä lihapullat. Ei mitään muuta. Ei, kat siinä. Hyvä. No niin. Heippa.